Varoitus. Sinua on varoitettu. Älä kuuntele tätä paskaa! No niin, ja tervetuloa tänne Älä kuuntele tätä paskaa podcastin pariin. Ja tänään meillä on erilaisempi lähetys kuin normaalisti. Meillä ei ole Markoa eikä Sannaa eikä ole edes Enniä mukana. Meillä on tänään vieraana taas kerran Santeri. Tervetuloa. Kiitos. Et sä oot nyt näitä sisääntulobiisejä, koska sä et ole enää tähtivirassa, kun sä oot kerran käynyt. Haittaako? No kyllä mä vähän oletin jotain. Okei, no haluatko, että me laitetaan sitä? No, jos sulta jotain löytyy. No laitetaan niin tulemaan. laita nyt tulee. No niin, tervetuloa. No niin, aikamoista stygeä. Elikkä tänään meillä on aiheena semmonen, mikä me keksittiin tuossa ihan niin kuin äskettäin. Ei siis lue tässä missään mun listassa. Niin alkoholin käyttö ja erilaisia tämmöisiä niin kuin variantteja liittäen meidän vanhoihin jaksojen aiheisiin. Kokeillaan semmoista. Ja mutta sitä ennen meillä on tämä meidän uusi hieno tämä ei ole tyhmiä kysymyksiä, vaan tyhmiä kysyjiä. Joo, niin osio. Ja siinä on uusi tunnari. Laita sillä. Tyhmiä kysymyksiä on vain tyhmiä kysyjiä. Mun mielestä se oli älyttömän hyvä. Mitä sä oot mieltä, Santeri, tosta? Joo, siis tykkäsin. Varsinkin mä tykkäsin sit ekasta otosta, missä ei ole tyhmiä kysymyksiä, vaan pelkästään tyhmiä vastauksia. Niin se meni vähän väärin aluksi. Mutta elikkä, tyhmä kysymys, mutta... Siis mulle? Joo. Ja tulee puskista. Mä vastaan myös sitten, mutta tää tulee, voit miettiä tämän podiajan ja sitten sen jälkeen se lopussa kysytään uudestaan. Elikkä jos sä olisit elokuvatähti, niin monentena sun nimi tulisi lopputeksteissä? No niin, elikkä tosiaan nyt puhutaan alkoholista ja alkoholin käytöstä tai niin kuin Uunossa olit alkoholin väärinkäytöstä ja katsotaan, mitäs Santero tulee mieleen. Meillä on jaksona ollut tämmönen kun tuosta treffimokat. Niin mitä sulla tulee mieleen, jos ajatellaan, että sä lähtisit treffeille ja sitten sä ottaisit alkoholia siellä? Sanotaan näin, että... Jos. Niin, jos. Eli sanotaan tälle, että se sun treffikumppani ottaa sitä alkoholia niin kuin enemmän kuin laki sallii, niin siinä voisi tulla aikamoisia mokia. Mitä sä oot mieltä? No, ei ole ikinä käynyt mitään tämmöistä. On vaikea ottaa suoraan kantaa, mutta siis kyllähän se nyt riippuu siitä, että niin kuin onko sitä niin kuin tarjottavaa. Niin, kyllä. Että, ja sitten kun mä niin kuin mietin semmoista niin kuin omaa nuoruutta, niin kuin joskus kävi treffeillä, treffeillä, niin kyllä siinä on varmaan niin kuin alkoholillakin ollut osuuttaa asiaa aika paljon. No, miten sitten, jos on semmoinen tilanne, että mites tuo joulu? Se oli yksi jakso meillä, tuossa tehtiin Marin kanssa aikoinaan, niin mites tuo jouluna tuo alkoholin käyttö? Mikä on sun mielestä semmoinen ok? Joo, no itse asiassa tuossa kun sanoit aikaisemmin, niin mä ajattelin, että totta kai siis kyllähän sinne nyt kuuluu punaviinit ja tämmöiset, mutta tuli heti mieleen tämmöinen, että kyllä kun oltiin 17 ja 16, ei meillä ollut siis vääriä papereita tietenkään. Mutta ei tietenkään. Heti kun joulu loppui. Naapurin kerrosolla oli kaikki. Kyllä. Niitä me lainattiin. Ja heti kun joulu loppui meillä kotona, niin kyllä me baariin lähdettiin saman tien tonttulakit päässä ja oltiin sitten baarissa sinne aamu 4 asti ihan jouluaattoina. Joo. Ja sitähän jatkui sitten niinkin pitkälle, että alkoholisoiduttiin ja jatketaan sitten traditioa tänä päivänäkin, mutta vaan kotona. Niin siis, eli siis
Siis se niinku... Alkoholi ei liity millään tavalla jouluun. Okei. Mulla itse asiassa itsellä tuli joskus tuossa 18-vuotiaana vasta alkoholi jouluun niinku mukaan. Ja mä sain mun isältä yhden kaljan. Bloomeri. Mä oon vähän tämmönen boomeri, vai mikä se? En mä osaa näitä uusia hienoja sanontoja. Aha, sä meinaat tulla sit sieltä. Tervetuloa, tuu tänne. Niin niin, rupesin vasta silloin jouluaattona silleen niin kuin maistelemaan alkomaholia ja ei se niinku, jotenkin musta tuntui silloin, että se ei oikein kuulu siihen jouluun. En mä tiedä mikä se, ehkä niin. Nyt olisi taas iloinen, kun tulisi korikaljaa joululahjaksi. Niin. Ei, kyllä sulla on joku aivopieru käynyt siinä. On jo, siis aika isokin aivopieru varmaan ollut. Ja miten sitten no mennään sen treffiaiheeseen vielä. Elikkä kun me tehtiin tämmöinen jakso, kun miten tehdä vaikutus toiseen treffeillä, niin miten sä tekisit vaikutuksen treffeillä, jos sä olisit itse semmosessa se on vähän huono, promillehumalassa, niin miten sä niinku ajattelisit, miten sä voisit niinku seivata sen tilanteen? Sheivata. Sheivata, ensin sitten sheivat ja mutta siis jos mä oon päätynyt promillehumalaan ja mä oon treffeillä, niin tarviiko sitä seivata enää? Eikö siinä olla jo vähän niin kuin silleen loppupuolella? Mutta treffit... Ei vaan siis, sä oot joutunut humalaan ennen kuin sä olet treffeillä. Aivan, ennen sitä. Voisi olla, että se on loppupuolella. Sittenkin ollaan loppupuolella. Ne varmaan päättyy ennen kuin ne alkaakaan. Ei mä tiedä, siis sanotaan näin, että en joisi promillehumalaa, jos olisi tärkeät treffit tietenkään, mutta jos joisin, niin sitten loppu on sitten historiaa, eli joko mä menisin sinne tai sitten mä menisin sinne ihan vaan. Vetää niinku täysillä. Niin, että saa ryppykaverin tai jotain. Mä oon ottanut jo pohjaa. Mä voin tarjota pari kaljaa sulle. Kyllä. Joo, ei siis, toi on paha. Siis mutta sehän on win-win periaatteessa, että sä menet sinne, sä oot ottanut nyt pohjia. Joo. Ja jos se lähtee mukaan, niin se on fine. Kyllä. Jos ei se lähde, niin se on enää kiinnosta. Eli tiedätkö semmoinen niinku... Niin, että sit sä voit vaan jatkaa sitä ryyppäämistä. Nimenomaan. Sitten niinku vaikka seuraavan 2 viikkoa. Kyllä. Mites sitten, meillä oli tämmöinen jakso kuin urheilu silloin viimeksi, niin mites urheilu pienessä hiprakassa? Sähän siinä frisbee golf radalla otit kyllä vähän alkomaholia, mutta mites niinku muut urheilulajit? No siis se nyt vähän riippuu sitten urheilulajista, että lätkäkentällä promilleraja on semmoinen 0,8. Se on aika suuri raja. On, mutta se on ihan sopiva pappapeleihin. Ja sitten jos mennään biljardia pelaamaan... SM-liigapeleihin. Kyllä. Joo. Niin jos mennään biljardia pelaamaan, niin siellähän ei ole rajaa ollenkaan. Ei onneksi. Ei ole. Mutta mikä on semmoinen sopiva humalatila pelata biljardia sun mielestä? Kun mä oon itse pelannut semmoisessa 1,5 promille humalassa ja sen näkyy siinä mun pelityylissä kyllä sitten. Joo, siis sehän riippuu sitten ihan päivästä. Jos on ykköspäivä, niin se on 0,6. Joo. Kakkospäivä, niin 1,2. Ja sitten jos mennään siitä ylöspäin päiviä, niin no taivas vaan rajana, ei siinä sitten niin kuin... Niin, että jos joku kaunis päivä, jos on pari viikkoa ryypännyt, niin 7,3 saattaa olla semmoinen hyvä. Se voi olla siellä toisesti niitä lieveilmiöitä sitten siihen, mutta sanotaan, että alle se 7,3 niin ei tule mitään. Että. Niin se voi olla, että ei todellakaan tule yhtään, ei pääse sängystä ylös. No sulla ei tatuointeja ollut, mutta me tehtiin tatuoinnista jakso aikoinaan, niin miten kovassa humalassa sun pitäisi... Mulla on tatuointi. Anteeksi. Mulla on 5 tatuointia. Anteeksi. Eli kun sä oot ottanut joskus tatuoinnin, niin olit sä silloin humalassa? Olin. Kaikkina kertoin. Olin. Ne kaikki 5 otettiin samalla kertaa. Niin. Joo, ne on pikkurillinen kynnen kokoisia. Että. Niin, ne on kaikki siinä pötkössä. Ne on pötkössä. No niin. Mutta... niin siis... Putkessa mentiin. Sä oot ottanut 5 tatuointia, jotka kaikki on pötkössä, mutta samalla kertaa. Kyllä. Okei, no niin. Eli siis, no joo, oot käynyt kerran tatuointia. Eli 1 tatuointi. ja olit humalassa. No sanotaan, että en ollut humalassa, mutta en ollut selvinpäinkään. Niin, että siinä on semmoinen häilyvä raja. Joo, kyllä.
Mulla itsellä noiden tatuointien ottamisessa ei ole koskaan kyllä ollut minkäännäköistä alkoholia veressä, eikä kyllä niin kuin missään muuallakaan, mutta voisin kuvitella, että se niin kuin ehkä vähän rentouttaisi kumminkin. No juu. No mites sitten meillä oli tämmöinen jakso aikoinaan kuin siivous. Harrastako ollenkaan? Niin. Siis siivous tehdään selvinpäin. Okei, sitä ei saa sitten humalasta tehdä ollenkaan. Ei, siis sisätyöt tehdään selvinpäin, siivoukset, koska muuten menee lasia niin paljon rikki. Mm. Mutta sitten jos on meillä esimerkiksi on siivoukseen niin kuin verrattavia asioita, esimerkiksi pihanhoito, nurmikonleikkuu, katon korjaus, saunan rakentaminen, tämmöiset kaikki, niin ne on sitten kyllä eri asioita. Niin, kyllä, että saunarakennus ei voi olla myöskään selvinpäin. Ei, se ei voi olla, mutta siivous on aina. Niin silloin mehän tehtiin Santerin kanssa itse asiassa heidän vanhemmilleen pieni terassinpätkä. Niin kyllä meillä selvinpäin. Ei ollut kyllä selvinpäin. Ei oltu selvinpäin. Se oli ulkotöitä. Ulkotöitä kyllä ja ei ollut mitään sellaista niinku maton tamppausta tai mitään muuta. No, ei. No joo. Kuka tamppasi? No nyt päästään mielenkiintoiseen aiheeseen, eli muutto. Mitä sä oot mieltä, jos tulee sellaisessa pienessä hiplakas vähän muuttamaan? Siis totta kai. Siis tässä on taas tämä, eli siis muuttoonhan kuuluu siivous. Mm-hmm. Eli kun sä järjestelet ne tavarat, niin selvinpäin. Joo. Sitten kun sä rupeat siellä toisessa kämpässä järjestelemään niitä takas tai siivoamaan, niin aivan kännissä. Aina, aivan kännissä. Niin, ja kun yleensä sitten niin tarjotaan aina viinat sitten sen niin kuin tavallaan sen urakan jälkeen. Joo. Mutta siis bisset tarjotaan siinä urakan aikana. Viinat tarjotaan sitten sen jälkeen. Niin väkevämmät tulee niin, sitten. Kyllä. Ja no toi on, no okei, tämä on vähän itsestäänselvä toi, ei voida puhua autosta tai autoista, mutta no mökkeily, siihenhän kuuluu alkoholi niin kuin suomalaisena perinne juomana. Kyllä. Ja jos niin kuin ajatellaan, että ollaan vaikka semmoinen viikko mökillä tai jotain, joo, niin kyllähän se nyt joutuu olemaan 24/7 kännissä. No joo, se taas riippuu, että siivotaanko vai rakennetaanko terassi. Ai niin, pitää selvitä, että pystyy siivoamaan sisällä. Kyllä. Joo. Ja okei. Sen takia ne hoidetaan siinä aamun 10 ja 12 välillä. Niin, ja sitten jos on sitten perheen pienempiä, niin sitten ei sitä ole silloin kännissä. Ei silloin siivota ollenkaan. Niin, kyllä, silloin ei myöskään siivota. No okei, meillä on tämmöinen jakso ollut, kun juodaan kaljaa ja jauhataan paskaa. No se nyt kuuluu alkoholin tämmöisiin lieveilmiöihin, eli juodaan paskaa. Eikö mitään? Juodaan paskaa. Eli puhutaan paskaa samalla, kun juodaan kaljaa. Ja nythän me tehdään nimenomaan sitä, paitsi sulla on nyt betonivettä siellä, mutta Greippilimppari. Joo, ja mulla on oman tekoista omenamehua. No mitäs jos ajatellaan niin kuin tuossa on harrastuksiakin, eniten vituttaa kaikki. Ja täällä on vähän semmosia. Mutta hei, ennen kuin sanot, niin ennen. Niin sitä mä oon miettinyt, että kun eniten vituttaa kaikki tai vituttaako joku, niin onko sulla semmosia, että kun alkoholi ottaa, niin joku vituttaa enemmän kuin normaalisti? Joo. Vai meneekö se toisinpäin? Siis joo, kyllä. Sanotaan tälleen, että jos on joku semmoinen aihe, mikä niinku ärsyttää aivan suunnattomasti tänne selvinpäin, niin kyllä se yleisesti ottaen vituttaa vielä enemmän sitten kännissä. Mulla menee yleensä niin vähän toisinpäin. Niin, että sä menet semmoisen lapamadoksi, että sua niinku tai mikä se on? Kyllä, matona mennään. Ei vaan siis se, että jos mä tavallaan niin kuin arjessa pärjään jonkun asian kanssa, ja se ei niin paljon vituta, se on ihan fine, niin sit se saattaa alkaa vituttaa, kun haluaisi itse olla rentona ja näin. Ja sitten toisinpäin, ei kovana vaan rentona, ja sitten toisinpäin taas se, että niin kun, jos arjessa oikeasti joku niin kun vituttaa tai ärsyttää, niin sitten kun ottaa sen muutaman oluen tai
viskin tai GT:n tai mitä tahansa, niin se ei enää niin paljon ärsytäkään. Eli mulla se vaihtuu kyllä niin kuin hyvin vahvasti niin kuin päikseen No joo. aika monesti. Joo, pakko sanoa tuohon sen verran, että sä oot ihan oikeassa. Mulla käy jossakin asioissa samalla tavalla. Eli sanotaan, että jos on vaikka semmoinen tilanne kotona vaikka, että sä oot, no vaikka siivoat kännissä sisällä, mitä siis ei saisi tehdä kuulemma. Ei todellakaan, se rupeaa vituttaa saman tien. Niin, jos mä siivoon kännissä ja sitten okei, mä tiputan vaikka lasin lattialle, niin ei se vituta yhtään. Vaan naureskelee sille, oho, se meni sinne. Mutta sitten taas selvinpäin se, että voi Niin. että se niinku tavallaan se niinku siinä mielessä rentouttaa, mutta sitten jos on semmoinen asia, mikä niinku selvinpäinkin vituttaa, niin kyllä se vituttaa kännissä. Niin, aivan. Sille niin kuin haudot sitä ja sitten. Joku semmoinen oikein pitkä hautonut jotain vihaa sisällä, niin kyllä se pikkuhiljaa alkaa sitten siitä sitten suttautumaan. Ja mitäs, no okei, no tämä nyt on ehkä vähän itsestään selvä, mutta häät ja polttarit. Niin Häät, polttarit ja alkoholi. Niin, ne on kaikki niinku tavallaan synonyymejä. Synonyymejä. On. Mulla on kauheasti tekee mieli häitä. Voi kun pääsis polttareihin. Voi kun kaupasta saisi häitä. Mitäs polttareita sä mennä tänään ottaa? Kyllä. Niin. Joo, kyllä siellä siis olen joskus ollut ja todistanut jopa semmoista tilannetta, että on ollut häissä ja oltiin Ennin kanssa häissä ja mä oon tämän varmaan kertonutkin, mutta oli semmoinen tilanne, että oltiin siinä sitten, meillä oli Ennin kanssa semmoinen musiikkiesitys siinä ja sen musiikkiesityksen jälkeen oli ruoka ja sitten mä rupesin miettimään, että hei, missä täällä on se olut tarjolla, että vois vaikka tässä ruoan kanssa tai niin kuin tässä jälkkärissä vetää vaikka pari kaljaa, niin Enni sanoi, että joo, ei, näissä häissä ei ole yhtään mitään. Ja, siis niin, mä olin ihan järkyttynyt. Mä meinasin sanoa, että joo, mun täytyy kertoa yksi tarina, minkä kaveri kertoi mulle, mutta se oli just toi. Kyllä, koska siis eihän siinä mitään pahaa, siis ei. Niin kuin, en kato, ihan siis varmaan niin mutta ei vaan, siis mä niinku, siis häät ja polttarit, niin kyllä ne on vähän semmoisia tilanteita, että siellä niin kuin haetaan sitä rentoutumista. Se rentoutuminen voi tulla musiikin kautta, se voi tulla tämmöisten kautta, mutta kyllä se suurimmassa osassa, jos puhutaan niin kuin suomalaisista ihmisistä, ei niin kuin lahkoista tai tämmöisistä. Mä en tunne tätä tarinaa tarkasti ja mitä mä tässä puhun, mutta pointtina, että en kuulu mihinkään lahkoon, ainakaan vielä. Suurin osa, ei, mutta he tässä. Aha, ei. Niin se, että suurin osa häävieraista haluaisi vähän rentoutua siellä tilaisuudessa. Ja kyllä. Se ei tarkoita siis mitään suurkäyttöä, vaan se, että niin kuin alkoholi rentouttaa ja voi nauttia siitä sosiaalista tilanteesta niin kuin ehkä enemmän kuin silleen, että ollaan ihan... Kyllä. Ja sitten niin kuin sanotaan sitten tämmöinen, että jos on niin kuin pariskunta, mikä kumpikaan ei käytä alkoholia eikä halua, että siellä käytetään tai juodaan alkoholia, niin sekin on ihan täysin hyväksyttävää, ei siinä ei ole mitään pahaa, mutta se oli vaan niin kuin meikäläiselle silleen, niin kuin, että mitä täällä tapahtuu, oliko nämä häät vai joku yleensä tottunut siihen? Mutta sen verran täytyy kysyä, että oliko siellä kuitenkin jollain rengaspullo? Siis voi olla, että jollakin on joku istumarengaspullo ollut tai jotain, että en mä tiedä, en mä nähnyt, mutta varmaan ollut jollakin jossain jotain piiloviinaa. Niin, kyllä. Mä en tuntenut niitä tyyppejä niin hyvin. Että... Aivan. Niin, siis sä et tuntenut, olit se niinku... No en mä silleen hirveästi tuntenut niitä ketään oikeastaan, paitsi ennen. No niin, se on positiivista. Meni vai johonkin häihin yksinä, niin ei täällä ole viinaa ollenkaan. Joo, mutta joo, se on toi hyvin vahvasti yleisesti ottaen. Plus, että sitten voi myös olla tämmöinen tilanne, että he ei ole halunnut tavallaan ylimääräisiä kustannuksia sitä viinasta. Jos on vaikka... Se voi tietysti olla, oma veikkaus varmasti olisi tähän tilanteeseen se, että se on enemmän semmoinen niin kuin periaatteellinen kysymys. Niin, ja se on ihan ok, ja siinä kyllä. ei mitään ongelmaa ole kyllä. Miksi meillä on tämmöinen, siis mun on pakko pyytää kuulijoilta anteeksi. Meillä on tämmöinen jakso, kun luetaan uutisia netistä. Mä en edes muista, siis no en mä muista, mitä me tehtiin viimeksikään, mutta
Mites tiedätkö mitään semmoisia, no tiedätkö se varmaan, suomalaisia sanontoja, mitkä liittyy viinaan, eli siis eikö se ole viina vanhin voiteista? Niin, tai jos ei... Rupes kramppa. Ei. Että sulla meni joku väärin siellä. Sauna, terva tai viinajauto, niin se on kuolemaksi tämmöisiä vai? Niin joo, kyllä. Se on yksi. Ja kai siellä nyt joku muukin on. No on sitten näitä, että... Jos... Miestä väkevämpää. Ja... Juu. Tai jos Alepassa maksaa liikaa, mene Lidliin. Ihan täysin 1800-luvulta asti niin tämmöisiä sanontoja, että jos se Alepas maksaa liikaa, niin mene Lidliin. No sitten ystävänpäivä. Oletko koskaan viettänyt ystävänpäivää silleen ihan niin kuin, siis oikeasti? Silleen niin kuin miten Jenkeissä vietetään sitä ystävänpäivää. Mikä se? Siis, niin, no en mä tiedä, onko sulla kavereita ollenkaan tai ystäviä ylipäätänsä, mutta semmoinen päivä, milloin. Mä en itse asiassa tiedä, kato, kun mä en ole koskaan viettänyt. Ei siis joo, mä en ole viettänyt mitään merkkipäiviä, siis Ikinä. muuta kuin pakolliset. Niin kyllä. Ja Siis mä en tommosia oikein niinku, siis kyllä ystävänpäivä, oliko se helmikuussa vai? varmaan. Niin, kyllä se niinku menee sitten siihen, että... Tai jakso on ladattu 14. helmikuuta. No sit se on 14. helmikuuta varmaan. Se muuten varmaan on, joo. Joo. Niin kyllä se menee siihen, että kotona muistutetaan, että ystävänpäivä on ja sitten sanotaan, että no hyvää ystävänpäivää. Mä oon yleensä tehnyt sille, että mä vien, jos mä muistan, yleensä mä muistan, tai joku muistuttaa mua just ennen onneksi, siitä niin mä vien sitten Ennille ruusuja ja sitten jotain joku suklaarasian ja sitten Emilialle sama. Ihan vaan. Niin, siis ystävänpäivä. Joo, ihan. Eli siis lastenpäivä, ystävänpäivä. Ei kun joo, ruusun päivä. ruusun ja suklaarasian päivä. Ja tuntuu jotenkin häijyltä sitten, jos ei veisi sitten. Joo, ja siis onhan se nyt semmoinen, että niin kuin, hyvä asia, että on tommoinen päivä olemassa, että ihmiset saa tekosyyn muistaa toisiaan. Kyllä, ja eikö se ole Jenkeissä ne vissiin, se on joku tämmöinen, että pitäisi olla niinku treffeillä silloin, tai sitten niinku viettää puolison kanssa se. Niin, voi olla joo. Mutta toi olisi kyllä aika paha. Ajattelin, että me treffeille, ja sitten se, tai sanotaan vaikka jossain Tinderissä löydät jonkun sieltä, ja sitten se ehdotat tälle, että mitäs mentäisiin 14.2. tiistaina vaikka, niin sitten jos se sanoo, että joo mennään vaan, ja sitten siinä niinku tavallaan treffien lomassa tajutaankin, että ei vittu nyt ole ystävänpäivä. Niin aivan, tai sitten semmoinen, että sä huomaat, että pitääkö mun nyt kummankaan, että onko mä nyt vaimonkaan vai meneekö mä treffeille? Niin, tiedätkö se pieni dilemma, että niinku, miten tää nyt on niinku markkinoitu tää päivä? Niin, että joo, että vaimonkaan ei saa olla, pitää mennä treffeille väkisin jonkun kanssa. Niin, tai jos sanotaan, että jompi kumpi, niin mistä sä päätät? Niin, se riippuu nyt sitten varmaan siitä, että monta matchia sulla on tullut se Tinderissä. Se voi olla, mutta hei, vaikea juttu. Niin, joillakin on Tinderi varmaan käytössä myös naimisissa olon aikana. Mutta itse en ole kyllä koskaan kyseistä softaa käyttänyt. Mä oon joskus nähnyt kaverilta vierestä. Kaverin puolesta kyselen. Kaverin puolesta kyselen. Mites tuo Ruotsin laiva? Ruotsin laiva. Viikkari vai Silja? No siis tää... Tai siis Silja taitaa mennä vaan Viroon. Meneekö Viikkari sitten Ruotsiin? Ei. Vai onko niillä molempia? On niillä molempia. On. Ei kun on niillä vissiin. Pakko olla, joo. On joo. Tai joo. Niin mutta siis joo, toi Ruotsin laiva on vähän semmoinen, että se niinku huutaa sitä viinajuontia tai kaljajuontia ainakin. No kyllähän se huutaa, se vaan täytyy sitten katsoa, ettei sinne kannelle mene ihan hirveästi. Mutta nehän on varmaan korottanut niitä reuna. No juttuja. siis ihan pakko on. No. Se on niin kuin, varmaan lukee jossain lainsäädännössäkin Suomessa, että... Eikö Samuli Ermahan tipahti sieltä laivalta joskus veteen? Vissiin näin mä luin uutisista joskus aikanaan. Ai jaa. Miksi se sitten pelastettiin? Joku halusi kuulla lisää Samuli Erman Niin, aivan. biisejä. Se oli vitsi. Joo, Samuli Erma on hyvä tyyppi ja erittäin hyvä näyttelijä. On. Ja on hyvä laulaja myös.
Nyt meillä on täällä vähän tämmöisiä niinku... Mutta hei, mä haluaisin ottaa tohon kantaa vielä Joo. tuon Ruotsin laivan ja alkoholin käyttö. Joo, kerro vaan. Mulla tulee Takavasemmalta. Mulla tulee seuraava hyvä tässä sitten. Joo, Koska siis tähän, siis Ruotsin laivahan liittyy puffa Joo, kyllä. tosi vahvasti. Ai vitsi. Ja niinku, Nyt mä tiedän, mitä sä haet. kyllä, eli mikä on se, myös siellä voi seuraajat ja katsojat ottaa kantaa, koska mikä on se niinku kultainen suhde sen ruuan, punaviinin tai oluen, mitä puffassa juodaan suhteen. Et mikä se on se paras niin sanottu dokabiliteetti siinä kohtaa, kun sä otat sen 38 euron puffalipun ja sä tiedät, että sä oot menossa baariin sen jälkeen Ja tai vaihtoehtoisesti omaan huoneeseen. Niin, ja eikö siinä ole joku aikaraja, että siinä on... On ilmeisesti joku, onko se 2,5, 3 tuntia, jotain tämmöistä. No kyllä siinä 3 tuntia sitä ilmasta kaljaa kyllä kerkeä ja viiniä litkiä kyllä, että... Kyllä, mutta jos sä teet niin, että sä syöt sitä kaviaaria navan täyteen ennen sitä. Niin, toi on paha. Toi on paha, koska siellä on niin helvetin hyvää ruokaa. Kyllä. Niin tekisi mieli niinku syödä, kun on nälkä, mutta ei vittisi kumminkaan niinku liikaa, että ei pysty Juuri sitten, näin. ei mahu enää mitään. Kyllä. Tulee paha olo sitten. Ja toi on Ruotsilla aivan niin kuin pahin dilemma. Joo. Et jos sanotaan, että se niinku tavallaan se buffan ilmainen oluttarjoilu jatkuisi siellä niinku ravintolan puolella, niin sehän on ihan kiva. Ois. Ja sitten porukka tekee sitä, että ne menee buffaan ja syö sieltä kaikista halvimmat jutut ja menee selkeä huoneeseen dokaan niitä euron kaljoja. Niin, kyllä. Et sekin on niinku yksi kolikon kääntöpuoli. Kyllä. No, mites toi synnytys? Meidän suosituin jakso, eli sen mites synnytys? Ajattelin, synnytys pienessä kännissä. Tai siis sun on vähän vaikea silleen sä et ole varmaan synnyttänyt ainakaan vielä. En ole vielä synnyttänyt, joo. Mutta ne hoidot on kesken vielä, mutta... siis synnytys pienessä kännissä. Tuleeko sulle sitten, kasvaako sulle se kohtu sitten? Joo. Okei, no niin hyvä. Mä voin kertoa sitten seuraavassa podissa. No niin. Ei, mä henkilökohtaisesti kyllä olin sillä tavalla, että siinä oli ihan tarpeeksi semmoista niin kuin, miten mä sanoisin, siinä oli jo tarpeeksi sekaisin, kun ne hetket tuli, että nyt pitää lähteä ja pitää mennä sinne. Ja, Kyllä. että tavallaan niin kuin en mä siinä niin kuin, ei siinä kaipaa mitään muuta. Siinä on niin kuin, Niin se tai on. ainakaan minä kaivannut. Kyllä, ja mä voisin kuvitella myös, että jos mä olisin itse ollut esimerkiksi silloin, kun en lähti synnyttämään, niin olisin ollut humalassa, niin ne ei olisi varmaan päästänyt mua sinne synnytyssaliin edes. Niin, en mä tiedä. Anna mä otan sen lapsen sieltä. Samuli, tää on väärä sali. Mutta joo, mä voin kuvitella, että siinä on, mutta siis ei varmasti ole ensimmäinen eikä viimeinen ihminen, joka Ei siis varmasti, kännissä synnyttää tai on siinä seuraamassa synnytystä. Joo, ja mites meidän jaksoista nyt ei löydy kyllä oikeastaan mitään enempää tohon sitten, mutta katsotaan meidän tulevista jaksoista. Mulla on väärä sivu. Väärä lehtiö. Ei helvetti tää. Tätä kauppalista. Kauppalista. Meillä on siis tulossa, mä voin tästä pari tämmöistä paljastusta tehdä. Meillä on tämmöinen kuin onnellisen avioliiton salaisuusjakso tulossa, niin miten sitä alkoholi liittyy sitten semmoiseen? Tai mitä niin kuin merkittävää osaa se niin kuin esittää tässä onnellisen avioliiton salaisuudessa? No, tarpeeksi monta Viron reissua ja ei muuta kommentoida. ei kommentoida. Okei. No mitäs tämmöinen ruoanlaitto? Tykkäätkö sä kokata kännissä? Siis joo, tykkään. Vai onko se semmoista tavallaan, että se on myös semmoinen sivutuote, että laitetaan vähän kastikkeeseen punaviiniä ja itse jotain välillä pullosta vai? Ei, kun kastikkeisiin käytetään tosi huonoja punaviinejä, ettei sitä kannata. Se on Mutta siis kyllä siis joku miettii jotain grillausta ja illallista niinku
kun sä valmistelet ruokaa siinä, niin kyllä siihen nyt sopii punaviini. Ja sä tiedät, sä vähän paistat pihviä tai ihan sama mitä periaatteessa teet. Paistan pihviä. Ei vittu, tekee mieli punaviini. Mitä vittu mä teen? Joo, paistan vähän pihviä, nyt mulla on oikeus syödä kaljaa. Tai... Nimenomaan, eli otat sen nistipata-ainekset siihen ja pullon punaviini. Jos tehdään ruokaa, jotain nistipataa tai lasagnea, mä teen sen vaan. Niin, kyllä. Mutta enemmän tämmöiseen niin kuin grilliruokaan tai se, että sä valmistelet jonkun fine dining ruoan tai joku tämmöinen, niin kyllähän siihen nyt kuuluu siis muutamakin eri Fine dining. juoma. Joo, ja Fine juoma. no sit meillä on... Kyykkyviini. Joo, nimenomaan kyykkyviini. Hei, mutta jos ajatellaan silleen, niin kuin tämmöisenä salitreeninä, eikö se olisi ihan hyvä, että jos ostat pelkkää kyykkyviiniä ja joku 20 pulloa, niin saisi 20 kyykkyä vedettyä sit siinä ja salitreenin siinä samalla. Kyllä se menee silleen, että varsinkin kun joka päivä tekee, niin Niin. Joka päivä ostaa 20 pulloa kyykkypunaviiniä. Mites ootko koskaan soittanut sun mutsille kännissä? Äiti. mä en tiedä, onko mä soittanut sille selvinpäin. Joo, no se on aina ihan Ei vaan kyllä meillä on tapana paljon soitella sitten, jos me esimerkiksi istutaan iltaa ja he istuvat iltaa, niin varsinkin nyt kun on tullut heille lapsia, niin paljon tapana sitten soitella siinä illan mittaan, niin Kyllä. ei siinä kyllä ihan aina selvinpäin olla. Että. Niin ei aina. Aina. Äiti. No ei mulla sit tosta, no on tossa vielä toi festarit. Mites? Selvinpäin festarit selvinpäin vai? Eikö selvinpäin festareilla ole vähän sama asia, kun sä lähtisit yksin vaikka leffaan? Ei, kun se on sama, kun sä menisit yksin romanttiseen leffaan ja sen jälkeen syömään romanttista ravintolaa yksin. Romanttista ravintolaa syömään yksin. Romanttiseen ravintolaan syömään yksin. Ystävänpäivänä. Ystävänpäivänä. Ja siinäkään mitään pahaa, mutta Ei. kyllä se niin kuin näyttäytyy vähän kummalliselta Kyllä. niin kuin Että, kanssakulkijoiden puolesta, mitä siinä sitten sattuvat näkemään sitä. joo. Niin kun jos miettii jotain semmoista festaritapahtumaa, mekin oltiin siellä Tuska-festareilla tänä vuonna, niin jos siellä niin kävelisi joku tuntematon henkilö trippimehun kanssa, niin kyllä se, niin, kyllä se vähän niin kuin näyttäisi kummalliselta, koska kyllähän siellä yleensä alkoholi maistuu. Maistuu, mutta itse asiassa siis montahan provinssia tässä on käyty. Mitä mä valehtelisin? 6-8 ehkä. Niin on se, toinen puoli on se, että siellä on kyllä ihmiset jopa monesti niin lasten kanssa. Kyllä. Niin kuin päivällä. Kyllä. Niin kyllä siinä vaiheessa niin kuin tavallaan, että se on niin kuin eri festarimeininki sitten. Kyllä, se on, joo, totta. Niin, että kyllä periaatteessa voisi kuvitella itsekin menevänsä jossain vaiheessa, niin kuin lapset kasvaa, niin vaikka Anni-Allu ja lasten kanssa sitten niin kuin festareille silleen niin kuin tavallaan päiväksi sinne. Ja Kyllä. Ja varsinkin, jos löytyy semmoinen hyvä festari, mistä niin kuin lapsetkin tykkää kuunnella jotain musiikkia. Kyllä. Meilläkin vähän semmoinen harminen tilanne oli, että meidän emppu tykkää kuunnella Ghostia. Niin Ghost oli sitten viimeisenä esiintyjänä sitten sunnuntaina. Ja se... Oliko se sitten niin myöhään sitten? Niin joo, se oli raja se kello 6, mihin asti lapset sai olla siellä. Niin, aivan. Ja sitten se oli K18 sen jälkeen. Kyllä. Ja no ei Empu nyt silleen kuuntele Ghostia. Että se on täytyy vaihtaa bändiä. Niin, Empu pitää ruveta kuuntelemaan Fröbelin palikoita. Niin mutta joo, Empu tykkää parista biisistä, niin se on ihan ok. Mites sitten muuta meillä täällä on? Sulla oli joku musajuttu. No, jos ei nyt ollut alkoholista vielä ainakaan sen enempää. Tuosta. Lähdetään seuraavaan osioon. Mikä ihmeen biisi tää oikein on? No niin, eli mikäs ihmeen biisi tää nyt sitten oikein helvettiläinen on? On semmonen osio, missä mä oon etsinyt jonkun biisin, tunnetun kasari, ysäri, 2000-luvun biisin, tunnetun biisin sanat, laittanut ne Google Translatoriin ja sit sieltä laittanut ne suomeksi ja mä tässä lausun ja Santerilla on tässä noin minuutin verran aikaa valmiina.
lähtee nyt. Kaikki änkyttävät suuntaan tai toiseen, joten katso viestini sinulle. Itse asiassa älä anna minkään estää sinua. Jos piip pystyy siihen, pystyt sinäkin. Kaikki sanovat, että piip. Joo. Scatmani. Joo. Ja sitten... Ei, siis... Ai, tää on Scatman. Scatman. Joo. Ei ole Scatman's World. Ei. Scatman. Joo. Eli se Joo, joo. Kyllä. Joo, onneksi olkoon. Se oli ihan oikea Scatman, mutta mikä se artistin nimi on? Scatman. On sillä siis nimikin. Elikkä toi Johnny, ei Joo. John. Scatman John. Joo. Scatman John. Ei, mutta sillä on ihan oikea nimikin sitten. Niin sillä tyypillä? Niin. On varmasti joo, mutta niinku Scatman sen John, esitys, joo, kyllä. tai siis sen Artistinimi. Kyllä, artistinimi on Scatman John. No, mennään sitten vielä takaisin tuohon, mistä lähettiin, elikkä... Kysymyksiä on vain Tyhmiä kysymyksiä. No niin, eli ei ole tyhmiä kysymyksiä, vaan tyhmiä kysyjiä. Ja kysymyshän oli, eli semmoinen, jos olisit elokuvatähti, monentenako sinun nimi tulisi lopputeksteissä ja minkä vitun takia? Aivan. Tiedätkö, kun mä kerkesin miettimään tosi pitkään. Mutta siis mä oikeasti veikkaisin, että siis sieltä tulee jopa niinku, siis ääninauhoittajan Assarin poika tulee ennen mua. Eli joku about 200? No varmaan jotain siis, jos niin paljon on ikinä saatu semmoiseen elokuvaan, missä minä olen niin kästiä. Mutta siis kyllä mennään sinne oikeasti niinku semmoisiin ihan pieniin Joo. pieniin juttuihin. Niin, sä oot sitä mieltä, että se ei niinku tavallaan voi sellaista mielikuvitusta käyttää, vaan siis että niinku maksimissaan ikinä. Niin, siis siis toi oli niinku todellisuus. Mutta Niin, voidaan mennä sitten tämmöiselle harmaalle alueelle. Niin, mennään sinne harmaalle alueelle. Eli monentena se olisi. No 3. Ja minkä takia? No koska ensin sulla tulee producer. Ei, mutta jos on Ai kun tavallaan... lopputeksteistä. Niin, siinä tulee ne näyttelijät eka. Ei, mutta ensin aina ilmoitetaan ne ja sitten alkaa lopputeksti. Niin sä puhut niinku lopputeksteistä. Niin. Kato, kun mä oon ennen lopputekstejä. Okei. Okay. Joo, eikä lopputeksteissä. Kun tulee se musta ruutu ja rupeaa tulee nimiä paljon, niin se... Kyllä. Composer, eli siis säveltäjä. Niin, että se olisi sitten siellä aika lopussa kumminkin. Se on lopussa, joo. Se on lopussa. Se on yhtä lopussa kuin se, kun mä olisin siellä ihan vaan, tiedätkö, kahvilla juttelemassa siellä pöydässä tälleen. Niin, kyllä. Niin sen jälkeen kyllä tulee composer, mutta siis kyllä niin joskus ilmoitetaan ihan siinä tiedätkö, jos on ollut tosi hyvä musiikki, niin alussa ja sitten jos ennen sitä loppuun. On niin kuin tavallaan tunnetumpi säveltäjä kuin itse koko näyttelijä niin, ja kyllä. päänäyttelijä, niin kyllä sitten varmaan tulee ensimmäisenä hän. Mutta varmaan se on se 243. joka tapauksessa. On sitten kahvila näyttelijä taustalla tai sitten se koko säveltäjä. Niin. Kyllä. Ja mun mielestä erittäin hyvin perusteltu. Noniin. Antaa ihan pienet sille, koska siis mun mielestä niin kun on hyvin perusteltu, niin kyllä siihen pitää pienet antaa. No olkaa hiljaa. Niin, eli se kysymys mielestäni taas jäädä meikäläiseltä, mutta nyt mä muistin sen. Eli mä olisin toisena. En ekana, vaan toisena. Koska se olisi kumminkin kuin tämmöinen poliisielokuva. Mä olisin niin kuin sidekickinä siinä. Semmoisena. Aivan. Niin, että se olisi niin kuin vaikka sanotaan, että jos siinä alkaisi vaikka niin kuin Arnold Schwarzenegger ja sitten Samuli. Joo. Mutta olisit sä kuitenkin se, että sit kun mennään sinne Oscar-gaalaan, niin sä pokkaat ne palkinnot. Joo. Parhaana kakkosnäyttelijänä. Joo, siis paras niin kuin tämmöinen sivupääosa. Juuri näin. Kyllä. Juuri näin. Ja sitten Arska jäisi nuolemaan näppejään sitten, kun se ei perkele, että oli liian hyvä sidekick. Kyllä. Niinkin voi käydä. Usein on käynyt. Mutta tässä on siis siinä mielessä kuvittelen tilanne, että Arskan kanssa mentä samaan leffaan, koska siis se olisi aika kauhean kuulosta, kun meikäläinen puhuu englantia. Tai sitten se, että Arska puhuu suomea. Kyllä, oliko toi
Siis tossa mielessä kuvittelin, muuten ihan... Siis muuten ihan täysin niin kuin periaatteessa ihan niin kuin mahdollinen. Juu, kyllä. Onhan siellä paljon kontakteja. Joo, ja sit, niin kuin, mähän on siis niin kuin kuuluisa tuolla Hollywoodissa muutenkin. Itse soittelin yksi päivä, että haluanko tulla uuteen Rush Hour 5, mutta vaikka se 4, sanoin, että en mä kerkeä. Se on ollut 5, niin se on ehkä semmoinen feikkipuhelu. Se voi olla sitten feikkipuhelu. No, oliko meillä vielä sitä alkoholin käytöstä jotain siis muuta lisättävää kuin se, että me ei oikeasti olla alkoholisteja? No siis sen verran, että kun tuossa on juonut, niin hirveä vessähätä rupeaa tulla. Joo, alkoholista tulee ihan hirveä vessähätä. Tai no okei, jos sä nyt juot jotain 90 tai 80 taksiviinaa, niin ei sinne välttämättä No ei välttämättä, kerkeä. kyllä se diureettina toimii kuitenkin. Että se Niin, kyllä siinä pieni alkaa vaikutus sitten kumminkin on. No, ei siinä mitään. Jos ei meillä tästä muuta ollut, niin kiitoksia, että olit vieraksi taas. Kiitos. Ja muistakaa tykätä meitä joka paikassa ja seurata meitä joka paikassa, paitsi tuolla pihalla. Ja Siellä saa tykätä. siellä saa tykätä kyllä ja tulla sitten moikkaamaan. Ja Se mitä miettii on se tykkäys, on semmoinen peukalo. Niin mitä se niinku ajaa sitten? niin. Varsinkin tuolla pihalla. Niin kuin, ja sitten nykyisinhän on se semmoinen trendi, missä ne aina tuolla niin kuin, näissä ohjelmissa sanoo, että muista käydä peukuttamassa. Toi kuulostaa vielä pahemmalta. Niin munkin mielestä, ja mä oon sitä aina miettinyt, miksi niin saa sanoa edes telkkarissa, mutta lasten ohjelmissa ja näin. Mutta se on jokaisen omassa päässä varmaan sitten se, mitä se tarkoittaa. Niin, ei siinä. Peukuttelemaan. Niin, ja kaikki peukuttelemaan. Niin joo, podcast löytyy Spotifysta, Podimosta ja iPodcastista ja YouTubeen tulee nyt videojaksoja myös ja aina silloin tällöin vähän harvemmin, mutta yritetään tehdä. Ja joka paikassa, mistä alusta, minkä löydät netistä niin, tai applikaatioita, mitä löydät sieltä App Storesta, niin sieltä melkein voi jokaisessa käydä vähän moikkaamassa tai laittaa viestiä tai jotain. Tai peukuttaa. Niin, tai peukuttamassakin voi käydä. Ja sitten tosiaan Gmailissa kuuntele tätä paskaa, @gmail.com. Sinne voi ottaa ideoita ja ruusuja, risuja. Ja sitten jos joku haluaa Markon kanssa treffeille, niin muista laittaa sitä se saaresta kuva, että sun pitää omistaa saari. Joo, ei siinä mitään, niin palataan ensi viikolla asiaan. Yes. Kiitos. Kiitoksia. Hei.